Niin, what up kansa? Nyt ollaan uuden videon parissa. Nyt ihan ekaksi, niin sori, ei tullut nyt about 2 viikkoa video. Syy on ollut nyt se, että eka syy oli se, että mä olin Ruotsissa 4 päivää Tukholmassa. Sitten oli toinen syy oli se, että oli toi joulu tossa nyt, niin halusin viettää joulun niin perheen kanssa tälleen. Niin ihan mielenkiintoista, niin kommentoikaa mitä te teette jouluun. Pistäkää kommentteja alas, että mikä oli paras joululahja tai mitä saitte joululahjaksi. Ja ajatteko muuten ampua raketteja nyt? Viikonloppuun on nyt uusi vuosi. On se vähän turhaa rahanmenoa rakettien ostamia ja ampumia, mutta kyllä nyt vähän pitää juhlia uutta vuotta, niin aion itse ampua vähän raketteja. Kommentoikaa, ajatteko sitä ampua raketteja. Tehdään nyt top 5 hulluimmat tykät, ja tää on nyt kakkososa, koska tykkäsitte siitä ekasta niin pirusta. Jos olette kolmannen osan tai tälleen, niin pistäkää liike. Ne, ketkä pistää nyt liike, niin saa Fazer Julian, tällaisen boksi. Leikit Julian parasta tämmöstä joulusuklaata, mitä onkaan, niin jouluun, niin saatte Julian boksia, saatte Mangoloko Monsteri. Kyllä tässä saadaan varmaan naurtaa aikaiseksi, että ei siinä. Et lähdetään nyt pitemmittä puhetta kattoo viiennettä ykävideoa. Ei siinä, lähdetään tsekkaa. Tällainen video, kun ykä yrittää jäädä auton alle ja uhoilee. Toi on mielenkiintoinen, yrittää jäädä auton alle. Okei. Ai että kun on kiva joulun jälkeen alkaa taas kattoo ykävideo. Tää on niin parasta baskaa ikinä. Tuolla on toi ykä. Se vaan tulee tämän keskelle tietä. No. Mitä vittu sä oot toi niin? Ajaanko sä päällä vai? Se on päällä vai? Ajaanko sä päällä? Vittu, miten sä päälle tuut? Kännykkä kädessä heti. Tää on kuvia varmaan. Mitä sun silleen kuuluu? Sitä... Äijä vetää vaan keulaa tos ykänees, mitä helvet? Kato, se vaan kuvaa se ykä sieltä. Tää ykä tuli varmaan sen takia, koska tää jätkä keuli ja rälläs tos jossain autotiellä, niin alko, sit se asuu vissiin tossa, jota tärsyttää, niin se ykä tuli vissiin sen takia. Ainakaan tässä nyt kerrottu siinä, mä luulen, että se on silleen. Okei. Okay. Nää nyt niinku kiusaa tätä ykää, nää äijät. Yks keuli polku. Okei, okay, se yritti mennä päin vissiin. Mitä vittu sä pelle Okay. Me mentiin heti muuten nyt hullumpaa videoa melkein. Tämähän on ihan crazy meininkiä, mitä nää tekee täällä. Ei saakeli. Onko nyt käy jotain? Tönimä, mitä se sitä jo pänä? Sä vittu oot tönin mua, hä? Se yritän jo pänä. Päälle? Vittu, miten sä ollettu, hä? Onks kamera ei näkä mitä? Mitä? Onko tää... Nahastan riitaa tässä. Päällä ja sut alle vittu. No niin. Ja se riehut ja se niin. Riehut. Vittu me kotiin se voi vaan itkettä. Iso miestä. No niin. Ja se iso miestä. Vittu koski. Häh? Mikä takia toi on siinä? Meidän pihan. Häh? Häh? Voi siirrä haittaa. No niin siirrä sitten. Mitä siirrä vittu kelle? No niin. Siirrä vittu. Siirrä vittu itse kotiin. Kotti. Vittu ei jää. Eikö sä kotiin kasvaa ja karvattuu vittu? Onko on toi kännis varmaan toi ykä, en mä tiedä. Kun on lössi täs ja... Ottaaks tää jätkä kypärä pois? Otti vissi, no niin. Siellä se vettaas kävelee tos. Vetääks nää toisia turpa? Onko tää on ihan hullua meininkiä? Mitä yksi vetää keulaa tos. Yksi keuli polkupyörällä vieressä. Vaikutti, että oli kännis, voi olla. Toisen puhe oli vähän tämmöstä epäselvää, mutta ei siinä. 4. ykäklippi. Tää on tämmönen, kun puiston supersankari ykä hyökkää puskasta. Lähetään kattoo puiston supersankari ykä. Kukahan tää? Eli sama nainen oli piinannut nuoria puistossa jo kauan. Aina keksii uuden aiheen, josta valittaa. On se sitten mobile tai musiikin soittaminen. Tämä nainen kutsuu itseään puiston sankariksi. Sillä hän pitää järjestystä yllä. Hän kirjoittelee myös Facebookiin asiasta ja kertoo valheitaan saadakseen nuoret näyttämään huonoilta. Facebook ja ykä, niin se on niinku paras yhdistelmä ikinä. Tää voi olla sieltä Facebookista joo, näköjään tää. Mä nyt en jaksa täältä lukea, mut lukekaa ite. Nää vissi kuuntetaan musaa nää jätkät nyt tässä. Onko volume on vähän huono tässä, mutta onneksi tässä on tekstit. Te voitte itsekin lukea.
Eli musiikista vissiin valittaa nyt tää puistoykä. Lähteekö nyt pois täältä vai? Okei. Okay. Eikö se mene tuon kivelle istu? Tossa se istu jo 10 minuuttia odotti, että me lähdetään paikalta. Tän jälkeen ajateltiin pistää ranttaliksi ja vähän kaasutella puistossa. Okei. Okay. Laitan mä käyntiin. Ai, onko nää mopot täällä jossain parkissa vai mitä nää, käviks nää jossain, että nää menee uudestaan sit puistoon? Mä otan ne hiffaa, eli onko se ykänyt tässä koulun pihassa jossain? Nää jotain rällää täällä, tää mä en tiedä onko tää koulu, näyttää ainakin koulu. Täällä nää rällää menee, jos saa pyörätieli ja... Hyvä toi kilven sumennus, tuolla on Krakin logo tulee tuo. Vai asuuko se ykäni, kun ne olis jossain kämpis? Mä nyt en ihan hiffannu. Ja kaasutella puistossa tai jotain tommoset ne sanoisiin, niin varmaan ne nyt jotain tässä pyöri ympyrää, halus ärsyttää sitä ykää. Sitten on kolmas, ja näin hullumpaa päähän. Täällä on ykä uhkailee mopoilijoita aseella. Mitä tässä on nyt tekstiin aluksi? Kaikki lähti siitä liikkeelle, kun tässä videossa esiintyvä mies häiriintyy mopojen äänistä. Mies tuli useamman kerran uhkailemaan esim. Tällä tavalla. Oho. Koitti vissiin ajaa päin. Ei jumala. Tässä klipissä sama mies tulee huutamaan ja laittaa aseen kojen laudalle. Jätkällä on ase tuolla autossa. Et ihan chillistä. Siellä se huutaa jotain. Äijä veti tuon vittu pistooli saatana. Siihen vittu pienellä on. Luonnollisesti tehtiin ilmoitus asiasta poliisille tässä vielä saman illan tapahtumistuutisiin. Kai hyvä, että ne on tehnyt poliisille ilmoituksen siitä respect. Järeitä yöllisiä poliisioperaatioita Espoossa. Mies uhkaili nuoria deaktivoidulla aseella. Poliisi etsi uhkailija raskaan miehityksellä. Rikoskomissaarin mukaan kiinniotto sujui rauhallisesti. Silminäkijä havaitsi poliisin karhuryhmän Espoon kattilaaksossa hieman ennen puolta yötä. Ja 2019 vissiin käynyt. Tuossa näkyy ainakin toi päivämäärä. 2019 tämä keissi on käynyt. Ja 40 äijä. Sillä on pistoolin. Sitten on toinen video. Tässä on vähän rennompi ykä. Tää on tällainen, kun rento ykä tulee juttu sille. Sitten, onks sul iskä? Takaa kumpu sun pitää saada. Ha? Takaa kumpu sun pitää saada ja ketsus liian löysällä. Meidän pitää saada takaa kumpu vaihtaa. Niin, mutta ketsutti on liian löysällä. Mun mielestä. Onko ne? Ei se saisi olla kaksi. Ei saisi olla yli 2,5 senttiä missään. Nyt on asiallinen. Kunnon partat oli jätkäliä. Mä haluun kasvattaa tollas. Ihan varovasti. Juu. Ihan hyvin varovasti. Kato, jos se mut on päältä, niin aika vaikea tuo siinä. Ei, on tuo vähän liukas ajaa märällä tuolla. On se liian liukas. Ja sitten... Eihän tuosta magnetumet paskas susketsit lähteä. No ei tosta. Joo, mutta on niitä kristittävää. Joo. Vähän helppo, niin. Sit mun mielestä vain 1,5 senttiä olisi hyvää. Sit tämä. No joo. Niin tässä on 4 senttiä. Joo, nopeasti kiristää tuolta. Niin on se, mutta tässä on vähän löytää. Kun on hienot bootsit tuolla. Ykällä tuollaiset kunnon vanhat nahka tuollaiset saappaat. Mä en tiedä mikä ne ottan oikein nimi, mutta kunnon kengät tuolla ykällä. Noi on niinku siistit, jumalauta. Kymppinen. Näin. Nää onkin crossiva. Oo, tämmönen näin. Mitä ihmettä näitä on? Pojalla on 120 tonnia. Aa, joo. Niin sehän on niinku pieni. Niin, joo, joo. Kun siinä on 12 tuumaa takavan. Niin, joo. Niin, mutta kyllä tuo on liian. Kyllä pitää se on vaihtaa. Niin, se, nyt on asiallinen ykä, respect. Tällaisia pitää olla. Joo, niin. Tröki siitä käteen. Mitäkö on? Onks väikää? On. No niin, kyllä. Mutta jos sulla ketjut lähtee päältä, niin se on aika paska homma. Näin. Ei. Siis mun mielestä 1,5 senttiä. Voi. Tää selittää nyt näistä ketjuista vielä tää ykä. Puolitoista senttiä. Muistakaa 1,5 senttiä ketjun kirjaus. 1,5 senttiä on minun mielestä vain tuo väli löysä. Nää on ihan uudet ketjut, niin nää on vähän löystynyt tosta. Ne. Vähän aikaa sitten vaihan ne, niin uudet ketjut tuppaa vähän löystymään. Niin, mutta mun mielestä vain 1,5 senttiä. Niin joo. Taikka 2, mutta ei niin. Minun joo. Mielestä, koska ne löystyy koko ajan, kun ne lämpiää kuuntelua. Niin. Kato, rakkaat, kun kuuluu. Niin joo.
Kyllä tuo rakas. Se on ihan just uudet rattat sinne. Niin molemmat. Oh. Ja ihan uudet ketjut. On. Kyllä sä nyt pärjät siellä kuin varovaasti. Näin. Hyvin varovaasti. Kyllä. Asiallinen äijä. Tuollaisia ykiä pitäisi olla lisää. Tai no ei, toi nyt on ykä. Mä en tiedä. Vanha mies. Asiallinen. Siinä oli grippi, siinä oli hienot kengät ja mä haluan tuommoiset kanssa. Numero uno, eli number one. Nyt oli kyllä siisti laini. Niin hiekka teidän ykä yrittää viedä GoProon. Tässä on asutusalueella. Onko se vähän huonot säädöt tossa pyörässä vai miten tää... Tai no en mä tiedä, tuolla kyllä muuttaa eteen, kyllä itekään ajas kovaa tossa. Siellä koira haukkuu, ykä on siellä, no niin. Lähtee. Kuule, vähän hienompikin meteli riittää. Hieman kännipäästä saattaa GoProsta kiinni. Mitä GoProsta on niin pitusti? No en mieti paljon hulvaa. Mitä? En mieti tätä hulvaa. Äsken perkele semmonen huuto päällä ja onko se vaiheen vika vai mikä voi se menny mihin? Joo, tämä voi olla. Nytkin mun väli kasvu aiheen viikko. Onko tuo koirakin vapaanta? Se oli vissi. Oho, siin se oli. Eli se oli tehän tiedät, että nämä virtaan nyt ei missään järjestyksessä silleen, että parhaat oli noin alku, viisi ja neljäs. Jotain selitti, että hiljempaa voisi ajaa. Mä aika hiljaahan toi äijä ajoitus. No no, nyt perus känni-yki, että nyt valittaa mistä vaan. Kertokaa kommentissa, olkaa hyvä video. Oli kiva pitkästä aikaa katsella näitäkin ykäklippejä tälleen. Ja kommentoikaa, mikä oli teidän mielestä hullua. Mun mielestä ehkä ne, mitkä oli siinä alussa ne kaksi, missä on se ase, mikä meni ihan uutisiin. Ja hyvää uutta vuotta nyt kaikille. Mä en tiedä, onko tää viimein video nyt tänä vuonna, vai tuleeko vielä yksi. Mä en ole ihan varma, mutta kuitenkin ensi vuosi tulee taas bangeri vuosi ja hyvää uutta vuotta. Ampukaa raketteja kohtuudella ja pitäkää niitä suojala-aseja. Tuutte kuulee varmaan jotain muutakin vanhemmit. Pitäkää suojala-aseja pois görs, kun ampuutte niitä raketteja. Pistäkää liike näissä videoissa, se on moro.